Haastateltavien luokse on joskus pitkä matka, mutta meillä matka taittuu turvallisesti ystäväni Heikki Tolosen kyydissä. Sinällänsä minua nämä matkat ei haittaa, koska ne on samalla semmoisia pieniä elämyksiä, saan katsella luontoa, tuntureita ja välillä tuntuu siltä, että henki aivan salpautuu siitä näystä, mitä matkan aikana pääsen näkemään. Tuolla taitaa olla muuten pihapiiri. Joo. Katsotaan, kuka meillä on seuraava haastateltava. Tervetuloa seuraamaan tätä jaksoa. Me ollaan tultu vähän syrjäisemmälle paikalle tällä kertaa ja itikat on ainakin hyvin löytänyt meidät. Mutta katsotaan mitä Aki on täällä löytänyt. Eli Aki Karvonen on täällä ollut Lapio kullankaivajana jo pitkään aikaa. Ja päästiin katsomaan, että mitä Akin ajatuksissa on ja minkälaista tämä kullankaivu täällä on. Kiitoksia kun saatiin tulla, Aki. Tervetuloa, kiitos mielenkiinnosta. Ihan mukava tätä välillä esitellä tätäkin toimintaa. Kyllä. Me lähdetään katselemaan myöhemmin tuossa ihan kullankaivuuta, mutta kysellään Akilta muutama kysymys, että mitä hän tästä hommasta tuumaa ja minkälainen hänen matkansa on ollut. Lähdetään siitä liikkeelle. Mitä kaikki alkoi? No sattumasta, niin kuin monesti monet asiat hyvät ja huonot alkaa. Että mä vasta joskus 90-luvun puolivälissä mulle alkoi siellä valjeta, että Suomessa yhä on kullankaivu. Että mä kuvittelin siihen, että se on vain niin kuin historiankirjojen hommia, että ei sitä enää kukaan tee. Mä opiskelin aikanaan silloin nuorisotyötä, kävin Lapin vaelluksilla silloin ensimmäisiä kertoja. Sitä kautta sain jotakin kuvaa tästä kullankaivusta ja lähinnä kiinnostuin niistä ihmisistä, tyypeistä, jotka tätä hommaa on tehnyt. Ja sitten pikkuhiljaa taas sattumalta törmäsin kullankaivajaan. Keinäsen Timppa, kevyet mullat. Timo 2013 kuoli ja hän toi mut tänne Karukorvenkuruun vuonna 2000 ensimmäisen kerran. Ja siitä se aika nopeasti tajusin, että en tiedä tuliko kultakuume, mutta johonkin tähän koko jäin koukkuun kumminkin. Että alkuun sain Timpalta vuokrattua tästä itselleni samaisesta Karukorvenkurusta pienen pätkän ja sitten pääsin osakkaaksi mukaan. Että se Helsingissä asuin vielä silloin, kun aloittelin tätä hommaa. Että 2005 muutin sitten Inariin myös ympärivuotiseksi. Että kyllä se niin kuin aika lailla mullisti sitten lopulta aika montakin asiaa. En tiedä, pikkuhiljaa asiat vaan eteni ja tuntuu, että tämä on jotenkin hieno paikka, hieno homma, että tätä täytyy niin kuin heittäytyä täysillä mukaan. Sillä se jotenkin lähti. Miltä se tuntui se ihan se alku? Muistatko niitä ensimmäisiä vuosia, että tuntuiko, että on raskasta tai että ollaan tosi syrjässä tai ötökät vaivaa tai mitä nyt tämmöinen niin kuin normaali ihminen miettisi, että minkälaista tämä homma on? Ei se kyllä, en mä sitä kokenut, en niin kuin missään muotoa oikeastaan raskaaksi enkä hankalaksi. Silloin oli vielä kuitenkin nuori mies, silloin oli enemmän ehkä voimia. Nykyään saattaa jo tuntua välillä raskaalta tämä työ. Mutta ei se niin kuin tuntui, että ei ole riittävästi aikaa. Mieluummin se meni niin päin, että harmitteli sitä kesän lyhyyttä tai jotakin tämmöistä enempiä siitä, että kun piti lähteä pois tai muuta. Kyllä se silloin tuntui, että intoa oli enemmän kuin mitään. Ei vastukset tuntunut kovin hankalilta kuitenkaan. Sääskiähän täällä on kuitenkin yleensä tuulee aika hyvin. Ei niitä täällä oikeasti ole. Ne on jossain tuolla alamaissa voi ollakin, mutta eihän täällä tuntureilla itikat pörrää. Minkälaisia sattumuksia täällä on käynyt? Kuitenkin syrjässä oot. Tai onko semmoisia hyviä muistoja matkan varrelta, mitkä on erityisesti jäänyt mieleen? On kai niitä paljonkin hyviä muistoja. Vaikea niitä aina ehkä haeskella tällä yksi, kaksi, mutta niin kuin, kyllä mä luulen, että kaikki, vaikka kultaa joskus ehkä olisikin mukaan löytänyt tai näin, niin kyllä ne parhaat sattumat on, tai
Meillä oli aika hyvä ja tiivis yhteisö täällä kuitenkin pitkään, 10-15 vuotta. Nyt se on pikkusen ihmiset tietenkin ikääntyy ja sitten kaivoslakihan on lyönyt porukkaa hajalle, niin se on ehkä vähentynyt. Oli yhteisiä tapahtumia, Lietealasuinen MM-kisoja, 2-kertainen maailmanmestari, että se tietenkin on sykähdyttänyt erityisesti. Ai sinä olet 2-kertainen maailmanmestari? Lietealasuinen 2-kertainen maailmanmestari, joo. Hieno homma. Ja ihan siinä oikeassa sarjassa, että siellä oli uimataidottomille oli erikseen sarja, mutta siihen mua ei laskettu mukaan sitten. No joo, kyllä ne tosiaan erilaisia, mitä nyt täällä on porukalla sitten reissattu ja kalastettu ja miksei kaivettukin. En mulla nyt ehkä yksittäisiä sattumuksia ja muuta sen enempää tuu mieleen, mutta niin kuin, kyllähän se nyt porukalla, vaikka täällä ollaan ehkä just sen takia, että suurimman osa ajasta täällä ollaan itsekseen, niin sitten kun on välillä niitä yhteisiä juttuja, niin ehkä tuntuu sitäkin paremmilta sitten. Mites, mä oon jututtanut tuossa useampiakin kullankaivajia. Mä oon ainakin itse pohtinut sitä, että kuinka kovan työn takana se kullan saaminen on. Niin miten sä määrittelisit sen, että kuinka kovaa työtä tää on? No kyllä se kovaa työtä on. Että tässä nyt jotakin näkee ehkä että kaikki nämä ei näy tässä ollut nämä kivet esimerkiksi itsestä. Että kyllä ne on kaivettu tuolta ylös, pesty niin sanotusti ja sitten ladottu tähän pitämään nämäkin on tätä kaivettua maata, että ne ei valu takaisin tänne monttuun tukkimaan tätä purovirtausta. Esimerkkinä nyt vaan. Ja kyllä varmaan niin kuin helpommalla, jos sama työmäärä olisi, en tiedä melkein mihin hyvänsä olisi käyttänyt, niin luultavasti olisi leveämpi leipä. Että kyllä se täytyy myöntää, että kovaa työtä, mutta se on tietenkin, en mä tiedä, ehkä sitä ei miellä. Työksi se mieltää ilman muuta, mutta siinä on jotain semmoista oman tekemisen. Olisiko joku maanviljelijä tai joku, en nyt sitä puolta en oikeastaan tunne, mutta niin kuin veikkaan, että tässä näkyy tietyllä lailla se oman työn jälki konkreettisesti ja muuta. Siinä on joku semmoinen ehkä viehätys. Että jos rupeaa sitä panos-tuottosuhdetta miettimään, niin sitten mä luulen, että äkkiä putoaa lapio ja hanskat. Että se pitää vain jotenkin siitä tekemisestä ja olemisesta pitää. Ei sitä kannata liikaa ehkä analysoida sitä rankkuutta tai varsinkaan sitä tulosta suhteessa työhön. Tuossa ainakin mietin sitä, että niin kuin kova työ suhteessa sitten siihen, että esimerkiksi mihin syvyyksiin mennään. Joo. Sä puhuit, että joskus joutuu menemään 3 metriin, koska eikö siinä ole tarkoitus, että se kallio tulisi vastaan? Joo, kyllä se tietenkin kulta on niin paljon raskaampaa, 19,3 kertaa raskaampaa tai tiiviimpää. Jos on litran pullo täyttä kultaa, niin siellä olisi 19,3 kiloa sitä. Se on niin paljon raskaampi aine kuin kaikki nämä muut tällä, niin se on painanut aikojen saatossa tuonne niin syvälle oikeastaan kuin pääsee, eli pohjakalliorakoihin käytännössä. Mulla on tuossa pikkusen alempana vanha monttu, olisiko se 3,5 metriä ollut syvimmillään, ei tullut pohjaa. Tässäkin on käyty, tässä oli Lätin Tapsan kanssa aikanaan kaivettiin ja Tapsaa yksin tässä vielä enemmän on sitten kaivannut, niin sama juttu, ei tullut 3 metrissä pohja vastaan. Että sinne se pitäisi päästä, jotta olisi olla odotettavissa ne parhaat mahdolliset tulokset. Että sitten tulee tämä vesi on siinä sitten ehkä se ongelma jonkunlainen. Että niin kuin näkee, tätä nyt on tässä jo 1,5 metrin syvyydessä alkaa tulla vettä monttuun ja veden alla ei oikein pysty kaivamaan. Eli se pitää olla tässä näkyy, tämä on niin sanotusti viemäriä, kun se monttu on tuolla 5-10 metrin päässä, niin siellä pitää pystyä kuivana työskentelemään. Eli tämä veden pitää päästä valumaan montusta pois. Että tätä pitää jatkuvasti lapioida auki. Tulva tuo tänne uusia maita ja nuo omat rännin perämaat tulee myös helposti tukkeeksi. Nyt 3 kertaa ehkä ainakin pitää käsitellä se sama maa, kun se irrottaa tuolta penkasta, lapioi ränniin ja sitten vielä täältä rännin perästä, eli 4. kerta lapioi sen maan tänne penkalle. Ja monesti käy niin, että sitten kun on tehnyt
lapioinut sen joutomaa kasaan johonkin kohtaan, niin sitten 2 vuoden päästä tajuaa, että se on nyt tiellä, että se kulta on siellä alla, niin sitten se 5. kerran kärräät kottikärryllä jonnekin sivuun tai muuta. Että ei ole 1 eikä 2 kertaa, kun niinkin on käynyt. Kyllä siinä ei se mutta toisaalta munkin parhaat kultapaikat tuolla ihan tämän alueen latvalla. Se oli kaikista helpointa kaivoa. Siellä ei ollut kuin metrin paksut maat. Kallio tuli siellä jo vastaan. Et ei ollut isoja kiviä. Helpointa niin lapiointia, mitä mulla on koskaan ollut, ja parhaita tuloksia. Et ei se aina tarvitsisi vaikeamman kautta mennä. Mainoskatkon jälkeen näitte hieman esimakua, mitä on tulossa. Eli siinä oli jotain legendaarista, mutta niitä pääsemme katselemaan vähän myöhemmin tämän sarjan kuluessa. Joo, eli tässä on työmaa nyt on käynnissä ja sulla on maata siinä ja miten sitten? Joo, tää on no tästä näkee tästä penkasta oikeastaan, että tähän asti on kaivettu tuolta alhaalta tultu ylöspäin. Ja nyt mä otan varmaan tähän asti kaivan tuohon suuntaan ja sitten eteenpäin. Ja sitten taas seuraavaksi niin otan aukaisun tuohon suuntaan. Et se on vaan aina tavallaan tutkittava, missä se paras juotti menee. Että mä luulen, että tuohon suuntaan 3-4 metrin leveydellä ja metrin syvemmältä, niin se on varmaan parhaat tällä hetkellä oletuksena, että sieltä saisi parhaamman tuloksen. Tutkimusmenetelmä on tämä näin, että ei sitä sen helpommalla sitä ei saa. Tämä on pikkusen valumavesikin sortaa, mutta sitten pitää itse vähän avittaa välillä. Irrotetaan maata tuosta. Ja lapiolla rännissä siellä pitää semmonen 500-600 litraa minuutissa pitäisi vettä huilata. Silloin se jaksaa viedä kaikki kevyemmät maa-ainekset mennessään ja raskain aines eli kulta muun muassa ja rauta, niin tuolla on semmoiset ritilät tuolla brännin pohjalla, rihlat. Niin se sora kulkee siinä ja kullan korkea ominaispaino tekee sen, että se tipahtaa sinne rihlojen väliin, sinne ritilöihin ja sitten ne lopuksi. Tätä saatetaan tehdä monta päivää ennen kuin sitten tehdään otetaan sieltä rihloista ne maat vaskooliin ja katsotaan, että mitä siellä on. Tähän pätee hyvin se niin sanottu nyrkkisääntö. Sitä vettä pitäisi olla niin paljon, että nyrkin kokoiset kivet ei jää tukkeeksi, vaan ne menee yli tuosta. Tämä on ollut todella lämmin, poikkeuksellisen kuuma kesä. Eli mulla on nyt vähän tuon veden kanssa värkkäämistä. Sitä ei ole ihan, saisi olla pikkusen enemmän, että tässä joutuu ehkä vähän hidastaan tahtia ja pienempiä. Joutuu enemmän niin sanotusti seulomaan noita
kiviä pois, ettei lennä sinne, ei mene tonne ränniin tukkeeksi. Niinkö sitä vettä ei ole tarpeeksi? Joo, toi on niin kuiva toi puro, että mulla on tossa nytkin 2 letkulla tulee vesi, tai tällä hetkellä ei tule kuin yhdellä, kun se toinen pato on melkein kuiva. Että normaali kesänä ei ole tällä purolla ei ole tämmöistä ongelmaa. Että, enkä mä nytkään, en usko, että tämä jatkuu kovin pitkään. Että kyllä se niinku jossain kohti kautta taas varmaan pääsee normaalisti tekemään. Mulla olisi tuolla kyllä vesipumppu, jolla sais veden kierrätettyä, mutta en ole viittinyt sitä nyt virittää just sen takia, kun veikkaan, että sitä ei kuitenkaan montaa päivää tarvitse. Mieluummin tällä luonnonvedellä. En ole mikään moottorivastainen, mutta se vaan mukavampi näin, kun ei tarvi värkätä niiden koneiden. Sä huuhtelit ton kiven tuossa mennessä, minkä takia? Mitä syvemmällä täältä löytyy, varsinkin jos on vähänkin savisia kiviä, niin se voi olla niissä voi olla se kulta kiinni. Jaa. Että mulla on siinä tuossa toisella puolella puroa, rupesin kaivaan tuonne ohitusojaan, niin siellä näkee esimerkiksi, siellä on semmoisia lohkoja, kallion lohkoja, niin niiden pinnassa, jos on semmoinen tietynlainen savi, niin siinä saattaa olla hienokultaa kiinni. Että ne täytyy vaan katsoa ja huuhdella. Ei siinä paljon. Monesti mä kopautankin vaan tällaiset en usko, että näissä on paljon mitään, mutta sama se on pikkusen niitä niin sanotusti pestä tai tutkia. Kerran tähän asti on jo tehnyt, niin ei sitä kannata niin sanotusti hävittää huolimattomuutta. Eli tää on rännittämistä, mutta milloin se vaskaaminen alkaa? Joo, tätä noin kestää varmaan mitähän tossa olisi 2,5-3 metriä. 2,5 metriä on niitä rihloja ehkä, niin sinne saa varmaan sen 10 kuutiota. Ei nyt, useamman päivän saa mättää maita ennen kuin tarvii. Eli ne niin sanotusti täyttyy. Joo. Että mä vaskaan aika harvoin kyllä. Että se on kuitenkin, se vie aina, irrotat kaikki rihlat ja seulot ne mahdolliset korukivet niistä pois ja muuta, niin se on sellaista pitkäveteistä hommaa, niin mä en sitä kovin usein tee. Mulla on tossa, mä saatan siitä vaskata aika useimmin tai vaskaankin. Ja sitten semmoisella raudalla, sitä voidaan kohta vähän katsoa, niin pehmittelen niitä rihloja vähän, että silloin se näkee yleensä, että kuinka tukossa ne on, että täytyy vaskata vai ei. Onko noissa sitten, jos on hyvä kultamaa, niin rihloissa niin kuin ihan näkyvissä sitten? Voi sitä olla näkyvissä joo, mutta ehkä rihloissa, siinä on siinä ylempänä semmoinen ohuempi, tämmöinen puhutaan juorumatosta niin siinä saattaa näkyäkin. Rihloissa se on jo aika iso hippu sitten, jos rihloista näkyy sitten. Joo. Jos rihloissa on paljon rautaa ja sitä, eli hematiittia tai sitten kvartsia, epidoottia, niin se on yleensä ehkä semmoinen merkki, että sitten voi olla kultaakin jonkun verran. Et ei sieltä, en mä tuolta isoista rihloista, niin onko mä kerran sieltä saanut ronkittua hipun. Et ei se ole kyllä se, siinä ylemmässä juorumatossa sitten voi kyllä näkyä, mutta rihloissa on kuitenkin, sinne mahtuu on 2,5 senttiä, sinne menee aika paljon maata. Että se olisi jo sitten varmaan lööppikamaa, jos sieltä näkyisi, pilkottaisi hippu jo. No mitäs lemmejoltahan on löydetty monisata grammasia, niin ootko miettinyt koskaan sitä, että vieläkö niitä voisi löytyä nykyaikana? Ei varmaan mene läpi, jos väittäisi, että ei miettisi joskus. Mutta joo, totta, onhan niitä, kyllä mä sen väkisinhän niitä on. Että se, että löydetäänkö me niitä, niin
enää, niin se on jo toinen juttu. Että varmaan joku joskus löytää, uskoisin näin, mutta tietenkin nyt kun mä oon itsekin ollut välillä tuolla konekaavutyömaalla kaverilla töissä niin sanotusti ihan joku viikon kesässä, viikon 2 korkeintaan, niin kyllähän se, siinä tehdään niin tunnissa käsitellään se maamäärä ehkä nopeamminkin, mitä mä kesässä. Niin. Eli ja nyt kun se loppuu, niin todennäköisyydet tietenkään ei ole enää niin paljon löytämisen puolella. Että se, jos tässä saa ahkera lapiomies, mitähän sanotaan, että 50–100 kuutio, riippuu vähän minkälaista maata on niin kaivukaudessa. Että sitten se siihen sattuu, niin se voi olla. Joo. Se on vähän, ei ole enää niin todennäköistä, mutta onhan niitä lapiolla ennenkin löydetty, että ei se tietenkään mahdotonta ole. Niin. Itse pidän siitä. Tämä on vähän niin kuin mä luulen, että jos olisi joku kalastaja, mettästäjä, tämmöinen, niin kuin, tässä on vähän semmoista pyynti-ihmisen samaa vimmaa, että se on ihan mielenkiintoista riippumatta aina siitä. Että joskus pitää toki onnistumisiakin saada, mutta kyllä se, niin kuin, jos tykkää siitä työnteosta vaan siitä etsimisestä ja siitä saa jonkunlaista nautintoa ja tyydytystä, niin ei, kyllä varmasti on huonompiakin hommia kuin tämä. Onhan meillä nyt upeat puitteet täällä. Eikö sitä sanota, että ihminen luonnossa mettässä kävely, luonnossa olo täällä tuntureilla, niin sehän tekee hyvää jo, niin rauhoittaa se kummasti, jos jostain hälinästä pääsee välillä. Ei kuule, kun sitä omaa rautakangen ja peruskallio kun kohtaa, niin sehän on, se oli ihan mielenkiintoinen ääni sekin. Tai ei se nyt mikään mielenkiintoinen, mutta kuitenkin, että se täällä ainakin itse olen löytänyt tästä semmoisen oman tekemisen, mitä saat niin kuin luoda semmoista filosofiaa tai periaatetta, että ehkä mä kaivan tuolta, koska niin ja näin. Ja se niin kuin, monesti sitten se filosofia joutaa romukoppaa ja taas uutta yritystä päälle, mutta niin kuin, eikö sekin kuulu tähän meidän touhuun, että yritetään aina uudestaan vähän uusin opein ja evään. Lämmin kiitos Aki Karvoselle. Tuossa kahvikupin ääressä juteltiin ja puhuttiin siitä, mitä sä oot tuolla siviilipuolella tehnyt, niin siellä tuli vapaapalokunta tuli esille. Niin onko se semmoinen taas vastapaino ollut tälle työlle tai se toinen, mitä oot tuolla siviilipuolella tehnyt vai onko sitten vielä lisäksi siviiliammatti? No, palokuntahomma oli silloin 80-70-80-luvun harrastus, kun asuin Ivalossa, mutta kyllä sitten on ollut talvisin töitä, rakennustyöt, remonttityöt, semmoiset. Ei sitä voi sanoa vastapainoksi, se on ollut niin kuin lisärasite.